Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö hyväksytään. Tasainen kiihditys, siellä keulapaikan pitää numero 1 Spang Stövä ja Ville Mikkanen. Sen ulkopuolella tulee 2 Herleviä, Marja Sojakka ja 3 Kultakuume tiputtaa johtohevosen perään. Laukka numerolle 2 Herlevi, mutta nopeasti askelillaan. Ensimmäinen 500, 2 ja 10. Siellä keulapaikalla menee numero 1 Spang Stövä ja Ville Mikkanen. Puolittain sen rinnalla 2 Herlevi, Marja Sojakka ja johtavan perässä 3 Kultakuume. Siellä laukkaa tai haparoi numero 2 Herlevi, mutta se on nopeasti askelillaan. Tuhat metriä aikaan 2.04. Tilanne on pysynyt muuttumattomana ja keulassa jatkaa Spang Stövä. Sen ulkopuolella 2 Herlevi ja porukassa kolmantena numero 3 Kultakuume. Kolmas 500 51. Siitä lähdetään viimeiselle 500 keulapaikalla jatkaa 1 Spang Stövä. Toisena tulee 2 Herlevi ja kolmantena takasuoralla pienen mutkan tehnyt 3 Kultakuume. Nyt on reilut 300 metriä matkaa maaliin. Ja 3 Kultakuume nostaa kolmannelle radalle. Viimeinen 500 46.